Tavalla. Ja sieltä oikeastaan otetaan esimerkinomaisesti Lottoinen Jännenvirta laidasta. Eli tästä nähdään projektijoukon perustiedot ja napit, josta projektijoukkoja voidaan muutetukset. Sitten kun halutaan mennä katsomaan, mitä projekteja tähän projektijoukkoon kuuluu, niin painetaan projektit napista ja nähdään projektijoukkoon kuuluvat projektit, niiden vaiheet, niiden perustiedot, jonka perusteella osoittaisiin valita eteenpäin meneminen. Sitten voidaan mennä projektitasolle. Nähdään, että tämä yksittäinen projekti kuuluu Lottoinen Jännenvirta projektijoukkoon. Projektiin liittyviä perustietoja. Tällä hetkellä kaikilla vaiheilla näkyy kaikki tiedot, esimerkiksi tässä rakentamissuunnitelmaprojekti, mutta siellä on sitten silloin näkyviä sitten käsittelyn etenemiseen liittyviä tietoja, jotka ovat liittyy hallinnolliseen käsittelyyn, ei rakentamissuunnitelmavaiheeseen. Mutta ne on
tulevaisuudessa menostyy tästä katselemaan, löytyy muokkausnapit, muut toiminnallisuudet. Seuraava taso taas tältä oikealta laista, eli toimeksiannot, jotka tähän kuuluu. Ja toimeksiantotasosta nähdään toimeksiannot, niitä on yksi tai useampi, ja päästään niitä katsomaan. Ja sieltä sitten voidaan klikkaamalla päästä taas toimeksiantotasolle. Nyt nähdään, että tällä löytyy projektijoukko, projekti, toimeksianto, ja sitten on toimeksiannon perustiedot, mitä tässä toimeksiannossa on, yksittäisessä toimeksiannossa on tehty tai tuotettu, ja sitten on viimeisenä päästään itse aineistotasolle.